Moro ihmiset, ihan vaan tämmönen nopea päivitysvideo, että mitähän tässä nyt sanois. Tehän selväksi, että mä en oo muuttunut minkään oman kämppääni. Mulla toi mun huone, mikä on tossa seinän toisella puolella kameran takana. Niin se on, mä hommasin sinne semmonen uuden sängyn, niin se vie sitä huoneessa koko ajan niin tilan pois. Niin tässä mulla tää sohva, niin tää ei oo siis mikään uusta ollut tässä jo varmaan viimeisen 3 vuotta. Mutta että siis tää oli semmonen hyvä paikka kuvata ja sitten muutenkaan kun mä en oo tätä huonetta ottanut koskaan niin tänne päivitysvideolle, niin tää oli semmonen hyvä paikka näyttää, että tää olisi ollut uusi. Ja sitten mä mietin että kun jälkeenpäin aloin katsomaan sitä videoa, että huomasin, että tuossa on takana on taulu, niin mä mietin silleen, että sille semmoista tarinaa, jos joku siitä kysyisi, niin että siis mä olisin tähän sille semmoisen tarinan, että se olisi tullut tämän talon mukana ja sen arvostelu on ollut 2000 jeniä tai vastaavaa, mutta tarkimmat huomas siinä pari virhettä, esimerkiksi se, että jopa ei kulma ole ollenkaan niin kuin halpa paikka ja sitten mä sanoin, että siellä Japanissa oli se tsunami ja semmoista mä taisin sanoa, niin tietenkin mä olisin sanonut, että täällä Japanissa. Mutta joo, en ole tosiaan muuttunut minnekään. Mä kyllä paljastin se jo tuossa sinne Minecraftiin In Japanese-videossa. Mulla on sen nimen aprilia kakkoseksi ja sanoin. Niin sitten se aikaisempi päivitysvideo oli, tai siis on edelleenkin nimellä viimeinen päivitys. Sekin oli vähän niinku osaksi sitä aprillipilaa, että en olekaan enää tekemään päivitysvideo, että se olisi yli niinku, että joko se on kokonaan lopettanut päivitysvideo, tai sitten, että ne olisi niinku vaihtu Japanin nimeksi, Japaniksi se päivitystä. Mutta niin, en ole vielä lopettamassa, ainakaan suunnitella lopettaa päivitysvideoiden tekoa. Kuka tietää, että saattaahan tämäkin olla viimeinen, mutta no, mitähän muuta mun piti sanoa. Niin, tosiaan se, että huomaatte varmaan mun uudet hiukset. Piti ne jo sanoa ihan heti alussa, mutta unohtu. Tai tuli muuta homma, tai siis puhuttavaa tähän. Mutta niin, mä tosiaan oon lähdössä kesällä armeijaan, niin. Lähtihän tää, tai oishan ne hiukset lähtenyt muutenkin pois. Ja mutta niin, mä ajattelin, että mä halusin laittaa tähän aprillipilaan ihan niinku kunnolla niinku idea tähän siihen, että niinku ei mitään niinku liian yksinkertaista tyyliä, että mä vaan lopetan, että se on liian tyllyse ja tällaista näin, että uusille katsojille niin mä vaihdon sen mun channelin niinku ihan japaniksi ja kaikkea tämmöstä, niin. Että kun en ole suunnitellut tätä ollenkaan, mitä tässä sanois. Tai on siis on suunnitellut, että mitä tässä sanois, mutta en ole silleen niinku kirjoittanut mitään lapulle, että miten hän sanoo. Lentokone siellä. Niin, sit mä siinä videolla sanoin, että mä niinku siinä alussa sanoin, että mä lopetan ja tällaista näistä mä aloin niinku mukaan miettimään, että niin eihän mun tarvis lopettaa, että sitten mä sanoisin, että mä en ole suunnitellut tätä ollenkaan, mutta itse asiassa mä olin suunnitellut se ihan läpi kotaisin, että ihan alusta loppuun, että sanon alkuun, että mä lopetan ja sitten mä päätin, että ei kun mä alankin tekemään näitä japaniksi. Mutta joo, näistä takaisin näihin hiuksiin, että ne hiukset tosiaan, no idea niissä hiuksissahan oli kyllä ihan hienoa ja tälleen näin. Että no se toteutus sitten meni vähän kanisille, riehu. Niin se toteutus niissä hiuksissa sitten vähän kusahti ja tai no, ei kusahtunut, mutta siis mä tein se itse. Mä laitan tähän väliin materiaali siitä, että kun mä leikkasin ne hiukset. Ajattelin ihan teitä, kun mä leikkasin ne hiukset ja otin sitä kuvaa materiaalia. Eli tässä. En kyllä tiedä miksi mä teen tän, mutta tän on tiiän, mutta tehdään tän nyt kuitenkin.
meinasin jo luovuttaa, että en kyllä tekisi tätä, mutta no, vähän niin kuin lupasin itselleen, että tehdään tämä nyt kuitenkin. Tai sitten tehdään tämä tämmöinen apriipila. Tupsu. Taloussakset. En tiedä, että miten tämä nyt toimii, mutta olisi varmaan ollut parempi, jos mä olisin sijoittu peili itselleni. Nyt lähtee. Mä tuun kyllä niin katumaan tätä. Sitten kun peilissä on hankala kattoa. Entäs nyt teille? Minkä suuntaan tää lähtee? Tulee varmaan niin epätasaiseksi, että huhhuh. Tuonne suuntaan. Noin. Ne on vähän epätasainen on, mutta eipä tuo mitään. Katsotaan nyt, että miltä uusi luukki näyttää. Ei vittu. Oi saatana, mitä mä oon mennyt tekemään. Vähän jos sitä takaosaa ottais niinku silleen. Paitetaan nää hiuksia taas. Silloin koneella ottais niinku tätä takaosaa pikkusen enemmän vielä pois. Joo, nyt lähti hiukset. Olikohan se ihan järkevää leikata ne, mutta no, halusin pistää siis mahdollisimman paljon efforttia siihen videoon, että mahdollisimman moni uskoisi. Sehän oli aika paksu, että mä niin muuttaisin Japania tällaista näin, että halusin, että mahdollisimman moni uskoo sen. Ja itse asiassa yllättävän moni kyllä uskokin sen, että ja sitten ne sanottiin, että jos hän nyt haluat oikeesti ihan kuin aprillipilaa, niin älä nyt vittu laita niitä, että aprillia takeihin. Mut se oli just siinä ideanakin, että mä laitan niinku sen takeihin tai takiin, että aprillia. Että tarkkasilmäisimmät huomaa sen takin siitä. Jos eivät heti tajua, että se on aprillia, niin ainakin siitä huomaa. Mutta joo, tää oli nyt sitten semmonen aprillin paljastusvideo. Oliko mulla vielä jotain muuta? Niin se tosiaan, että tämmönenkin turha asia tähän pitää vielä sanoa, että mä oon niinku viimeisen 5-6 vuotta niinku pitänyt semmosia pitkiä hiuksia, ja silloin kun mä aloitin Let's Play, niin mulla oli jo silloin niinku lyhyet hiukset. Mä olin oliko se 6 päivää ennen kuin mä täytin 18, niin mä leikkasin hiukset lyhyeksi. Sitten vähän sen jälkeen, kun mä olin täyttänyt sen 18, niin mä aloitin Let's Play, ja selkeä mä en sitten, tai siis Let's Play -uran aikana, niin mä en sitten leikannut hiuksia niin kertaakaan. Ja siinä kun taisin tehdä sen Tucker videon, joka taas on muistaakseni mun ensimmäinen video, missä mun naama näkyy, niin. No siinä ne oli aika järkyttävät ne hiukset, kun ne oli tässä kohtaa, että mullahan ei sovi ollenkaan niin hiukset, mitkä on niin tässä, no siis niin tai jollain täällä tasolla, niin mulla on suhteellisen vahva tää hiukspohja, niin nää pysyy niinku ihan hyvin pystyssä, mutta sitten kun nää kasvaa pidemmäksi, nää alkaa niinku menee niinku silleen niinku menee naamalle, niin sit se ei sovi mulle yhtään, että mun täytyy niinku mun kasvolle sopii se, että niinku tää mun ohta näkyy koko ajan, kun näkyy niinku joko niinku pitkällä hiuksella tässä tai sitten niinku kun on pystyssä, niin tälleen. Mutta niin niin sitten kun tein sen jonkun päivitysvideon tai jotain vastaavaa, niin ihmiset se oli silleen, että mitä vittu, että sulla on pitkät hiukset, sä et ole leikannut niitä ollenkaan ja tälleen. Ja mulla oli itse asiassa ihan tavallista, että mä siis tietenkään en ole leikannut niitä, kun mähän kasvatan pitkiä hiuksia, mutta ihmiset nyt ei sitä ollut sille ollut varuillaan ja tälleen näin. Mutta joo, ne jotka
tota... Tai ei, no... Ihan sama unohtikaa. Mutta, joo, ei muista muuta. Itse asiassa voisin vielä mainita siitä, että mä... Tai siis mä mainitsin jo jokin aika sitten tästä, mutta siis mä aion tehdä ton... Frequently Asked Questions-videon, eli FAQin usein kysytyt kysymykset videon. Mulla nyt on viime aikana alkanut tulla ihan saatanasti yhtä ja samaa kysymystä ja tällaista näin. Mä aion tehdä sen. Kerran kun näette mun naaman, niin se on varmasti sitten se FAQi. Mä en nyt sitä jakso alkaa tekemään. Mutta joo, seuraavaksi tulee tunnin mittainen setti Magicaa. Ja sen jälkeen mä ajattelin varmaan tehdä Minecraftin epilogin. Mut niissä sitten vain en sitten lisää seuraavalla kerralla. Tai niissä. No kuitenkin. Mainitteko nyt tässä vielä, että Minecraftin jälkeen alkaa uusi Let's Play, mutta okei, uusi Let's Play heti Minecraftin jälkeen. Tämä oli siis Minecraftin epilogin jälkeen. Ja sitten sen, heti sen jälkeen, kun olen aloittanut sen uuden Let's Play, niin mä jatkan Tom Clancy's Rainbow Six Vegas 2. Niin mua on pitänyt jatkaa sitä Vegas 2 jo pitkän aikaa. Koska se on ollut siinä kohtaa, kun aloitin Minecraftin, niin siinä kohtaa mun piti jatkaa seuraavan kerran sitä Vegasia. Mutta joo, siinä varmaan kaikki tällä erää. Tää oli itse asiassa pidempi video, mitä mä suunnittelin tää oleva. Tää on vaan niin kiva jutella kameralle, ketä ei oo tuona, niin... Paitsi tuokaan ei tullut. Mutta niin. Pitäisikö mulla alkaa oikeesti tekemään jotain vlogeja? Mulla on sinänsä... Ei. Unohtikaa koko paska. Tää nyt menee ihan turhuuden puolelle. No joo. Nähdään seuraavassa videossa. Eiku vittu, ei nähä. Eihän me nähä. Tai ettehän te nää muokaa, koska mun naama ei nää siinä. Ellei se on sitten päivitysvideo. No, kuitenkin niin. Ensi kertaan, ensi videoon jotain semmoista. Moro. Vittu, ihan meinas unohtua. Mullahan tosiaan on jo yli 500 subscriberia, että kiitos niistä. Kiitos. Kiitokset teille tilaamisestani. Mä puhun siinä, kun mulla oli tulossa 400 subscriberia, että mä tekisin tietyn spesiaalivideon. Sitten mä ajattelin, että siihen ei riitä aikaa, että se 400 tilaa on jo tulossa niin lähellä, että en saa kerkeästi tekemään sitä millään valmiiksi siihen mennessä. Sitten mä ajattelin, että mä jätän sitten vaikka seuraavan rajapyykkin, niin no nyt se rajapyykki tulikin ja mä en ole vieläkään aloittanut sitä. Mutta mä lupaan tehdä sen heti nyt pikimmiten. Se tulee olemaan mun ison urakka näistä mun spesiaalivideosta. Mulla itse asiassa on ollut harkinnassa pari muutakin spesiaalivideoja. Ja mä ajattelin, että... Tai no ainakin yksi toinen. Se nyt ei ole sinänsä iso homma, mutta... mä ajattelin, että jos nyt vaikka tekisin vaikka senkin ihan samaan syssyyn, että kaksi spesiaalivideo. Toinen on isompi ja toinen on vähän tyhmempi, sanotaanko näin. Tai en vielä lupaa mitään, että mä tekisin sen toisen sitten, sen tyhmemmän. Koska se tosiaan tulee olemaan aika tyhmä. Tai no ei se sinänsä tyhmä tule olemaan, se on vaan tyhmä veto, jos mä teen sen. Tai no, miten sen saattaakaan? Uskaltaisikohan paljastaa mitään? En paljasta mitään. Voitte pistää yksityistä viestiä, jos haluatte tietää jotain spoilia siitä, mutta... En sano tässä nyt koko kansan kuulen sitä ainakaan ihan suoraan. Mutta sitten mä mietin myös, että voisi tehdä kolmannen spesiaalihomman. Ja se voisi... Sen mä ajattelin paljastaakin, että... Se voisi olla peli-ilta. Peli-ilta indeed. Tai sitten ihan kokonainen maratoni. 24 tunnin maratoni. Semmosta mä oon suunnitellut jo pidemmän aikaa.
Sinänsähän nythän olisi ihan hyvä aika tehdä se spesiaalina. Mutta saas nyt nähdä. Mutta. Siinä oli kaikki tältä erää. Eli ensi kertaan, jälleen kerran.